tää on? Tää kuvaa mua. Tää on vähän niinku peili. Tää kuvaa. Mä voin puhua tähän. Moikka. Mä toin kameraan jostakin. Mä löysin sen jostakin paikasta, jossa oli isoja heppoja. Koska mun äiti oli siellä. Äiti. Ja mä ajattelin kuvata sen vlogin, koska mä oon ennenkin kuvannut vanhan tallin kameralla. Mä vähän pitäis harjoitella. Tää kamera vähän heiluu, joo. Ja mulla ei mitään muuta, mutta me tuli vähän kattoo paikkoja. Ja koska mun on tylsää, mä menen illaksi sinne tallille. Varmaan yöllä. Mutta mennään nyt kattoo paikkoja. Mun suupielessä jotakin. Mitä mutaa? Hyi, mä oon ruma. Minä ihmeessä mä oon? Siis tää on joku ihan outo paikka. Hyi. Mä oon poissa. Okei, mä saavuin tämmöselle. Tää on tämmönen kakka. Hui, tää menee kohta rikki. Ehkä tässä lähtää. Mutta ei ihan kiva. Tää on aivan oudoin paikka. Niin mä tein tälle hienosti tän kameran täällä käyntiin. Ja mitä sä teet? Miksi sä kävelit mun takaa? Hirveä stalkkaaja. Ai, ihan tyhmä tämä maa. Eikö sä oo sieltä tallilta se varsa? Joo, mitä siitä? Onko siellä jotakin eroa vai haittaako se? No, ei kun kaikki on vain huolissaan sulta. Ja mikäs toi juttu on? Mikä kakko tämä on? Älä tongi mun kameraa! Mikä ihme? Näyttää tutulta. Ei se teki hunspotti! Oi! Siis toi oli pelottavaa. En oo muuten tehnyt koskaan tommosta, mutta toi oli aika kivaa. Siis mä hoksisin just, että täällä on niinku mun yli kavion kokoisia kiviä. Tai tämmösiä kakkalönttejä. Tää on varmaan kiviä sitten. Kun äiti sanoi, että niitä saattaa mennä kavioon. Tosi kiva. Mä haluan mennä pois täältä. Ihan tyhmä paikka. Ja hyi, täällä on tämmösiä minikiviä. Äkkiä pois. Ihan tyhmä paikka. Mä tulin tämmösen. Aivanko mutaa? Ui. Tää on varmaan parasta mutaa ikinä. Ui. Piehtaroida. Ui juma. Okei, nyt mä oon ihan likainen. Mä ehkä nyt palaan tallille. Ei ketään. Vai että hunspotti. Ui.